Eli sitten tässä viidennessä ja viimeisessä videossa koskien makrotaloustiedettä perehdytään nyt sitten vähän tarkemmin rahaan ja erityisesti pankkien ja muiden rahoituslaitosten rooliin tässä erityisesti suhdannevaihtelujen näkökulmasta. Eli tämä on sitten tämän nelosviikon viimeinen aihe. Pankeista puhutaan tarkemmin myös tuolla seuraavassa aiheessa, kun mennään sitten tuolle talouspolitiikan aiheiden puolelle. Mutta lähdetään aluksi ihan tämmöiseltä hyvin mikrotasolta kuitenkin liikkeelle, eli ihan tämmöisen yksittäisen kuluttajan tai kotitalouden tämmöisestä lainanotto- ja säästämispäätöksistä. Ja tämmöisen tyypillisen yksilön ja kotitalouden tilannetta kuvaa aika hyvin tämmöinen elinkaarimalli, joka on kuvattu tässä oppikirjan kuviossa 13.10. Eli tässä täällä vaaka-akselilla kuluu aika ja ajatellaan, että tässä on tämmöinen ihmisen elinikä. Ja sitten pystyakselilla on taas raha, eli siellä on tulot ja kulutus. Ja ajatellaan, että lapsuudessa kulutustarpeet on pienempiä, mutta sitten kun lähdetään kenties opiskelemaan tai työelämään, niin ja aletaan esimerkiksi perustamaan perhettä, niin meidän kulutustarpeet voi olla alkuvaiheessa paljon suuremmat kuin mitä meidän tulotaso. Ja siksipä monesti sitten nuoret ihmiset sitten ottavat lainaa, esimerkiksi opintolainaa, rahoittavat opiskelua sillä, tai asuntolainaa, hankkivat asunnon perheelle ottamalla lainaa. No sitten ajan myötä sitten tässä kuviossa tapahtuu ylennys, mutta ehkä se voi tapahtua myöskin, ei välttämättä näin hyppäyksittäin, vaan voi myöskin ajan myötä tulotaso kehittyy myönteisemmin ja kokemuksen ja koulutuksen myötä henkilön tulotaso kasvaa, jolloin sitten jossakin vaiheessa siirrytään tuonne siniselle alueelle, jolloin sitten tuloista niin kuin osa riittääkin säästämiseen ja sitten myöskin voidaan ehkä alkaa myöskin maksamaan takaisin sitä nuorempana otettua lainaa. No, tässä kuviossa tietenkin nämä, jos me ajatellaan nyt näiden oranssien ja sinisen kuviot, osan pinta-aloja, niin nämä ei oikeastaan ole sillä tavalla mittakaavassa. Eli tietenkin elinkaaren aikana tämmöinen oranssilla merkitty tämmöiset lainanotto tai alijäämä ja sinisellä merkitty ylijäämä pitää tietenkin sitten näiden pinta-alojen pitäisi todellisuudessa tietenkin niin kuin täsmätä tai kumota toisinsa. Mut idea on kuitenkin se, että periaatteessa yleensä nuoremmat henkilöt rahoittavat osan kulutusta ottamalla lainaa tavalla tai toisella. Sitten tuolla kaikkein niin kuin tuottavimmassa iässä olevat henkilöt, heilläkin sitten palkkataso on korkeampi ja he pystyvät sitten maksamaan takaisin lainaa. Ja kenties jopa säästämään. Ja sitten kun siirrytään tuonne myöhempään ikään, jossakin vaiheessa siirrytään eläkkeelle, jolloin sitten niitä säästöjä voidaan käyttää se kertyneen eläkkeen lisäksi rahoittamaan kulutusta. Eli tämä on oikeastaan tyypillinen, ei tietenkään kaikilla henkilöillä välttämättä mene näin, saattaa olla, että henkilöllä on esimerkiksi joku iso perintö, jolloin tätä alkuvaiheen lainanottoa ei tarvitakaan, vaan pikemminkin sitten voidaan sen perinnön avulla sitten rahoittaa kulutusta. Mutta tämä kuvio havainnollistaa myöskin sitä, että miten sitten tosiaankin eri elinkaaren aikana samallakin henkilöllä voi olla tarvetta ottaa lainaa tai sitten mahdollisuutta säästää. Ja aikaisemmin myöskin otin puheeksi sen inflaation merkityksen säästäjien ja toisaalta lainanottajien kannalta. Eli myöskin tietenkin, koska inflaatio
inflaatio tahtoo syödä niin näitä pankkitalletuksia kuin myöskin tuota lainoja, niin myöskin inflaatiolla on merkitystä sen suhteen, että minkä eri tavallaan ikäpolvien välillä. Ja tietenkin, jos ajatellaan, että nyt tässä tämän kuvion mukaan, jos tyypillinen tilanne on se, että tuolla lähempänä eläkeikää olevilla, työelämässä olevilla henkilöillä on mahdollisuus säästää, ja niiden säästöjen arvo tietysti sitten ohjaa sitä, kuinka paljon on varaa sitten kuluttaa eläkkeellä, niin tietenkin sitten myöskin hyvin usein päättäjät, jotka sitten myöskin ovat vastuussa näistä inflaatiotavoitteista, niin ovat myöskin suunnilleen siinä iässä, että heillä on niitä säästöjä, jolloin sitten tietenkin tämä inflaatiotavoite tavallaankin usein sitten on ehkä enemmän sitten yritetään asettaa näitä säästäjille kannalta hyvinkin matalaksi. No, toinen tapa sitten myöskin, jos mennään täältä ihan mikrotasolta edelleenkin, niin miksi sitten tämmöisten pankeilla ja muillakin rahoitusmarkkinoilla on tärkeä rooli tämmöisessä kulutuksen tasaamisessa elinkaaren aikana? Eli tässä on esimerkki tämmöisenä henkilönä nimeltä Julia, ja nyt sitten tässä kuvion tässä vasemmanpuoleisessa kuviossa on sit esitetty Julian sama hyötykäyrä, joka kuvaa hänen näitä tämmöisiä kulutuspreferenssejä. No, tässä kohtaa nyt sitten ajatellaan näin, että Julia joutuu tekemään valintaa sen suhteen, kuinka paljon hän kuluttaa nyt, eli tässä nykyhetkessä, ja kuinka paljon hän sitten kuluttaa myöhemmin. Esimerkiksi nyt sitten voisi ajatella, että Julia olisi työelämässä nyt ja sitten kuinka paljon hän kuluttaa siirtyessään eläkkeelle. Tai toisinpäin hän voisi ehkä olla nyt nuori henkilö ja kuinka paljon hän sitten kuluttaa siellä työelämässä ollessaan. Eli tässä on kaksi periodia, nyt ja myöhemmin. Ja nyt ajatus tässä saman hyötykäyrällä on se, että Julia haluaisi pitää tämän kulutuksensa kohtalaisen tasaisena näiden eri periodien kesken. Eli ei välttämättä ole hyvä asia, että siirrytään äärimmäisestä rikkaudesta äärimmäiseen köyhyyteen, eikä myöskään toisinpäin, vaan mieluummin ainakin tässä esimerkissä pidettäessä kulutustasot ja kulutus niin kuin reaalimääräisesti kohtalaisen tasaisena. Tämmöiseen niin kuin todellisuudessakin varmasti monet kuluttajat pyrkivät. Eli tämä oli nyt tämä sama hyötykäyrä kuvaa näitä preferenssejä, ja tämä tämmöinen kuperuus tässä viittaa siihen, että Julia haluaisi pitää ne kulutuksensa kohtalaisen tasaisena näillä kahdella eri periodilla. No, sitten oikeanpuoleisessa kuviossa on sitten esitetty tämmöinen kulutusmahdollisuuksien suora. Ja tämä suoran kulmakerroin nyt riippuu siitä, että mikä on sitten reaalikorko, joka sitten on riippuen siitä, että ottaako Julia lainaa vai säästääkö hän. Eli tämä rahoitusmarkkinat ja pankit periaatteessa tarjoavat silloin mahdollisuuden siirtää kulutusta nykyhetkestä tulevaisuuteen, tämän toisinpäin, ja tulevaisuudesta nykyhetkeen. Eli pitää huomata, että silloin kun jos me säästämme, esimerkiksi pistämme rahaa säästötilille pankkiin, niin silloinhan me siirrämme osan siitä nykyisestä kulutusmahdollisuudesta tulevaisuuteen. Sen sijaan, jos me otamme lainaa, niin silloin me siirrämme sitä tulevaa kulutusta tähän hetkeen. Eli sitten tämmöinen suora, jolla sitten pankkiin tarjoaman rahoitusmahdollisuuksien säästämistä lainamahdollisuuksien myötä voidaan siirtää, niin tässä kuviossa tavallaan tuo suoran kulmakerroin kuvaa nyt sitä reaalikorkoa, millä me voidaan joko säästää tai lainata.
No todellisuudessa tietysti tämä ei olisi ihan tämmöinen suora, vaan siellä riippuen siitä, että mikä on se niin kuin tämänhetkinen tai mikä on tämä tämmöinen niin kuin, tulot nyt ja tulevaisuudessa, niin siellä tulee ehkä jonkinlainen semmoinen katko, koska yleensä lainarahasta joudutaan maksamaan korkeampaa korkoa kuin mitä voidaan saada säästölle. Eli tässä on tavallaan oletetaan, että säästökorko on ihan sama kuin lainakorko, mikä ei tietysti ihan todellisuudessa ole realistista, koska pankin täytyy tietysti jostakin saada myös oma voittonsa kerättyä. No nyt sitten kun lisätään nämä kuviot yhteen, eli nyt tässä kuviossa meillä on edelleen tämä katkoviiva kuvaa sitä mahdollisuutta siirtää kulutusta ottamalla lainaa taikka säästämällä, niin nyt sitten tämmöinen, jos ajatellaan, että mikä on tämmöinen optimiratkaisu, niin vastaavalla tavalla kuin aikaisemmissakin kuvioissa, niin nyt sitten tämä meidän kuluttajamme Julia pyrkii tuolla niin kuin mahdollisimman korkealle tasolle siellä samahyötykäyrällä. Ja sitten hänen tämmöinen optimaalinen kulutus tämmöinen profiili nykyisen ja myöhemmin välillä olisi tuolla pisteessä F. Eli se takaa tavallaan tämmöisen mahdollisimman tasaisen kulutuksen näiden kahden periodin välillä. No nyt sitten, jos ollaankin niin, että kuvitellaan vaikka, että meillä on tämmöinen kohtalaisen nuori henkilö esimerkiksi, ja hän olisi esimerkiksi tuolla pisteessä C, eli tällä hetkellä hänellä on tulotasonsa on kohtalaisen alhainen, mutta tulevaisuudessa hän odottaa saavansa suurempia tuloja. Eli ajatellaan nyt, että lähtötilanteessa Julia on tuolla pisteessä C. Ja nyt tietenkin hän pystyy ottamalla lainaa, niin hän pystyy siirtämään osan sitä myöhemmästä kulutuksesta nykyhetkeen ottamalla lainaa. Eli se, että hänellä on mahdollisuus ottaa lainaa, Julia pystyy siirtymään tuolta pisteestä C, hän pystyy siirtymään tuonne pisteeseen F. Eli sitten huomataan myöskin, että minkälainen merkitys tämmöisillä toimivilla luottomarkkinoilla on sitten tämmöisessä ihmisen hyvinvoinnin kannalta ja tämmöisen kulutusmahdollisuuksien tasaamisen kannalta on se, että tämmöinen pankkilaina mahdollistaa tämän siirtymisen tuolta pisteestä C pisteeseen F. Ja tietenkin tässä Julia siirtyy samahyötykäyrällä korkeammalle tasolle, eli hän on silloin tyytyväisempi kuin ollessaan tuossa pisteessä C. Mutta jos sitten hänellä olisi esimerkiksi luottorekisterin kanssa ongelmia, hänelle ei myönnetäkään luottoa, niin silloin hänen täytyisi olla edelleen tuolla pisteessä C, jolloin hän sitten joutuu tyytymään vähempään nyt ja sitten hän pystyy kuluttamaan vastaavasti enemmän myöhemmin. Mutta tämä ei tietenkään sitten ole niin hyvä tilanne kuin että hän pystyy tasaamaan sitä kulutustaan yli ajan. No sitten toinen tilanne voisi olla sitten se, että meidän henkilö Julia onkin sitten tuolla pisteessä E, eli hänellä tällä hetkellä nyt olisi varaa kuluttaa, mutta sitten myöhemmin tulevaisuudessa tulot laskee. Eli esimerkiksi tämä tilanne voisi olla se, että Julia on nuori ihminen, mutta hän on saanut ison perinnön. Tai sitten Julia olisi vähän vanhempi henkilö ja hän on sitten tulevaisuudessa jäämässä eläkkeelle, jolloin hänen tulotasonsa laskee. Eli sitten tässä tapauksessa, että lähtötilanteessa ollaan pisteessä E, niin Julia pystyy nyt sitä tämänhetkistä varallisuuttaan siirtämään ja sitä myöten kulutustaan tulevaisuuteen säästämällä, eli säästämällä pankkiin. Tai tietenkin mahdollisesti myös muuten rahoitusmarkkinoilla ostamalla arvopapereita, esimerkiksi osakkeita. Joten siinä mielessä pankit ja muut rahoituslaitokset tarjoaa myöskin mahdollisuuden siirtää sitä kulutusta nykyhetkestä tulevaisuuteen ja sillä tavalla myöskin tasata näitä kulutuksessa tapahtuvia vaihteluja. Eli myöskin tämmöisen säästäjän kannalta tietysti nämä toimivat pankit ja arvopaperimarkkinat on hyvin tärkeitä, jolloin
jolloin hänen myöskin tämmöisen säästäjän hyöty paranee. Ja niin kuin sanoin, niin tietenkin tämä korkotaso, katkoviivan ja tämän viivan, eli tämän mahdollisuuden siirtää näitä kulutusmahdollisuuksia nykyhetken ja tulevaisuuden välillä riippuu nyt siitä korkotasosta. Ja korostan, että nimenomaan reaalikorosta, ei nimelliskorosta, vaan reaalikorosta, koska myöskin se inflaation vaikutus täytyy ottaa huomioon. Eli silloinhan tietenkin myöskin tämä tavallaan sitten voitaisiin tätä kuviota käyttää havainnollistamaan sitä, että miten sitten inflaatio, joka sitten vaikuttaa siihen reaalikorkoon, niin vaikuttaa myöskin siihen, että kuinka paljon sitten kumpi hyötyy enemmän, säästäjä vai sijoittaja, eli onko parempi olla lähtötilanteessa pisteessä C vai pisteessä E. Tässä kuviossahan ne on piirretty ihan tarkoituksella siten, että ollaan tasan tuolla samalla sama hyötykäyrällä. Eli lähtötilanteessa noi C ja E hän on yhtä hyviä, mutta sekä säästäjä että sijoittajat pystyvät molemmat niin kuin tasaamaan sitten kulutustaan siten, että säästäjät tavallaan vievät rahaa pankkiin ja pankki voitaisiin sen jakaa edelleen sitten näille lainanottajille. Ja sitä myöten sekä säästäjä että lainanottaja pystyvät tasaamaan näitä kulutuksia eri elämänvaiheissa. Eli tässä mielessä pankkien tämmöinen ja muidenkin rahoituslaitosten rooli on hyvinkin tärkeä, toimivat tämmöiset rahoitusmarkkinat. No tässä viimeisessä kuviossa on sitten havainnollistettu sitten, että miten tämä tavallaan pankit ja miten sitten keskuspankin rooli on. Eli täällä kuvion vasemmassa puolella on tällä oranssilla pohjalla on tämä yksityinen sektori, eli siellä on sekä näitä lainanottajia että tallettajia. Ja nämä voivat olla tietysti yksityishenkilöitä, mutta sitten myöskin yrityksiä. Eli hyvin usein tietysti yksityiset kotitaloudet tallettavat, mutta myöskin ottavat asuntolainoja. Samoin tietystikin yritykset ottavat oman toimintansa rahoittamiseen lainoja. Joten sitten täällä on liikepankit, on tuollaisessa sinisessä boksissa, jotka sitten, niillä on tärkeä rooli tässä välittäjänä näiden tallettajien ja lainanantajien välillä. No nykyisin toki on myöskin tämmöisiä esimerkiksi vertaislainoja, jolloin sitten nämä yksityishenkilöt voivat näiden pankkien ohi ihan suoraan keskenäänkin toki sopia näistä lainajärjestelyistä. Mutta hyvin iso osa tietenkin tästä talletuksista ja lainoista ohjautuu näiden pankkien kautta. Ja nyt sitten tällä kuvion oikeassa puolessa on sitten tämä keskuspankki. Ja keskuspankki pystyy asettamaan tämän ohjauskoron ja sitä kautta myöskin sitten säätelemään sitä hintaa, joka sitten täällä rahamarkkinoilla ja myöskin liikepankkeissa vallitsee. Eli jos mietitte nyt sitten ihan tätä yksityishenkilöiden esimerkiksi asuntolainojen korkoja, jotka eivät ole suoraan tietenkään tuon niin kuin keskuspankin sijoittu, mutta esimerkiksi tämmöiset euriborikorot, joita käytetään asuntolainoissa, niin nekin kyllä tietysti riippuvat hyvin paljon tästä keskuspankin asettamasta ohjauskorosta. Eli kun keskuspankki toimii tavallaan täällä niin kuin tukkumarkkinoilla, pankkien välisellä markkinoilla, säätelemällä tätä ohjauskorkoa, mutta samalla se tietenkin se ohjauskorko vaikuttaa sitten myöskin ja ohjaa näitä tallettajien ja lainanottajien kohtaamia korkoja. Eli sitä kautta keskuspankilla on mahdollisuus tätä ohjauskorkoa sääntelemällä myöskin vaikuttaa tähän miten se reaalikorko muodostuu ja minkälainen myöskin inflaatio taloudessa vallitsee. Eli ohjauskorkoa säätelemällä keskuspankki voi ikään kuin lyödä jarrua tai painaa kaasua täällä talouden moottoriin. Voidaan vähän niin kuin ajatella esimerkiksi, että nämä rahavirrat on vähän niin kuin autossa bensaa,
bensaa moottoriin ja sitten keskuspankin ohjauskorko on vähän tämmöinen niin kaasupoljin, jolla se pystyy sitten säätelemään tätä. Toisaalta ei haluta, että tavallaan moottori ylikuumenee, eli tulee tämmöinen liian ylikuumentunut talous, mutta toisaalta ei myöskään haluta, että se talous ajautuu taantumaan, eli tavallaan vauhti hidastuu liikaa. Ja sitten tuolla keskuspankilla on ohjauskoron asettajana hyvinkin tärkeä rooli, paitsi tässä suhdanteiden tasaamisessa, myöskin työttömyyden ja inflaation kannalta. Mennään tämmöisiin kysymyksiin sitten että miten sitten on näitä keskuspankin keinoja niin tarkemmin tuossa seuraavassa aiheessa, kun puhutaan rahapolitiikasta ja puhutaan sitten myöskin finanssipolitiikasta, että miten sitten hallitukset voi käyttää finanssipoliittisia keinoja.